Hyvää päivää jokaiselle. Joo. Se on torstain päivä ja ihan tälleen tässä Kotopullin kylälle lähettävä ja ihan tälleen vettä sateelleenpä ja näin. Oikein syksyinen keli on perhana, soi koon. Joo, tässä ei tullut olla tänne ja tänne ei. Joo, pitäis tiskatunutkin kommen mukkilummossa, että se kuukautta ottaa tätä ulkkoa. Taakki nyt vois ottaa 20 tuosta ohi mennä ja tälleen. Mutta palataan vetot jäädyttä, kun moikkaa.